Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja nyt me tehdään meidän syysloman bucket list. Yeah. Ja kaikilla tekee summer bucket listejä, niin kuin mekin ollaan tehty, niin me ajateltiin, että miksei tehtäis syysloman bucket listiä. Ja me ollaan nyt slime time risteilyllä. Siksi meillä on just nää slimeit. Mun on tällainen banaanislaimi. Ja mulla on tällainen merislaimi. Ja se on ollut ihana nähdä tosi moni niin teistä on täällä risteilyllä. Ja ihanaa, että te tulette aina moikkaamaan meitä. Moikkaamaan ja ottaa kuvia. Mutta nyt mennään videoon. Jotkut meidän kavereista lähtee ulkomaille syyslomalla. Tai on kotona syyslomalla. Niin. Mun me toivotaan, että just sulla on... Että just sulla on just sun näköinen syysloma, että sä pidät hauskaa. Ja ihana syysloma. Niin, jos sulla ei ole ollut, niin toivottavasti sulla oli hauska. Mutta meillä ehkä summer bucket listit, jonka te varmasti jo arvaatte, on, että me halutaan mennä risteilylle. Ja niin me ollaan just tekemässäkin, joten tää yksi, tätä ei startte niinku... Sitten siinä seuraavassa videossa, missä katsotaan, että ollaan me tehty kaikki, niin sitä ei tarvitse sanoa siinä, mutta mä en jotain kumminkin sanoa. Niin, koska tää oli meidän niin kuin, eka juttu, mitä me tehtiin niin. Meidän toinen juttu meidän syyslomapaketlististä on, että me halutaan nähdä ystäviä tosi paljon. Niin, että esimerkiksi täällä meillä on myös ystävät mukana. Niin, ja täällä niin kuin syyslomaviikolla me ollaan niin kuin melkein joka päivä näkemässä meidän ystäviä. Koska ystävien kanssa on kiva olla. Niin, joka on tosi ihana olla. Mutta se on myös kiva olla perheen kanssa. Ja meidän kolmas juttu on, että me halutaan mennä metsään. Ja mun parhaan kaverin äiti on sanonut meille, että se voi vie meidät metsään, kun se on semmoinen tosi eräihminen. Että niin, kertoo voi kasveista opettaa. Ja kukista. Niin, ja voi opettaa meille kaikkea siellä. Ja metsässä me mennään myös laavulle, ja mä en malta odottaa, kun me mennään niinku grillaamaan meidän ruokia. Siis nuotiolla. Ja syyslomalla me myös halutaan mennä Serenaan. Me rakastetaan uida ja kaikki vesiliukumäki. Niin. Me rakastetaan vesipuistoja. Ja se on kiva, kun mä näen siellä mun vanhaa luokkalaista, koska se tulee mun kaveriksi, kun ja mä vaihoin kouluun. Niin. Ja mun kaveriksi tulee mun paras kaveri. Ja sitten sinne tulee myös meidän äidin paras kaveri ja sen pojat, jotka on ollut siinä meidän tytöt vs pojat haasteessa. Mutta siis tietenkin meidän oli pakko mennä Serenaan syyslomalla. Koska Serena on ihan best paikka. Ja sit me myös halutaan syyslomalla katsoa leffoja. Esimerkiksi eilen me katsottiin sellainen kuin Maleficent. Ja se oli tosi hyvä. Niin, se Maleficent. Ja siis me katsottiin se ja sitten mä nukahdin puoles välissä, niin meidän pitää varmaan katsoa se uudestaan. Mä en nukahtanut. Mä oon niin kuitenkin, aina kun katsotaan leffoja, niin mä en koskaan nukahda. Ja mä nukahdan aina sen puolessa välissä. Ja et se Maleficent Pahatar-elokuva, niin se oli tosi hyvä ja mun harmitti, kun mä nukahdin, koska siis me valvottiin vähän liian myöhään, kun oli ollut koko niin kuin viikko, niin mua ihan fyysisesti niin kuin väsytti. Et se oli tosi hyvä, mutta sitten me katsotaan se vielä uudestaan, kun mua niin kiinnostaa nähdä se. Se on tosi hyvä. Ja siinä me aiotaan kanssa katsoa Aladdin live action. Jee, me ollaan nähty se jo kerran. Ja mekin katsoa se leffateatteriin, se oli tosi hyvä. Niin se on mun lempileffa. Me saadaan katsoa se uudestaan. Jee! Ja vika juttu, mitä me halutaan tehdä syyslomalla, on tehdä teille videoita. Niin, koska te olette niin ihania, me rakastetaan tehdä YouTube-videoita. Ja meillä on tosi monta hyvää ideaa niin, päässä. Ja me ollaan tekemässä yksi yhteistyövideoihin tubettajan kaiken muista, ja käydä sitten katsoa se. Mut kiitti, kun katsoit tämän videon. Ja toivottavasti teillä on ollut ihana syysloma. Ja jos teillä ei ole vielä ollut, niin toivottavasti teillä tulee ihana syysloma. Ja peukuttakaa tää video, jos tykkäsitte, ja tilatkaa meidän kanava, jos ette ole vielä tilannut, ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Seuratkaa meitä Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka! Slime time! Slime!